Tervetuloa mukaan tähän meidän syvään luotaukseen. Tänään meillä on aiheena aika painava asia, joka herättää paljon kysymyksiä ja koskettaa ihan perusoikeuksia. Eli tahdosta riippumaton hoito Suomessa. Milloin ja miten joku voidaan oikein määrätä hoitoon vastoin omaa tahtoaan? Käydään vähän läpi niitä periaatteita ja prosesseja. Joo, juuri näin. Tämä on todella tärkeä aihe ymmärtää, koska tässä tasapainoillaan aika herkkällä alueella. Yksilön itsemääräämisoikeus ja sitten toisaalta yhteiskunnan vastuu. Niin. Erityisesti silloin, kun kyse on henkilön omasta tai ehkä muidenkin turvallisuudesta, käydään läpi, mitä laki sanoo näistä eri tilanteista. Okei, hyvä. Lähdetään purkamaan tätä. Mikä se pääasiallinen laki tässä on ja ketä tällainen hoito vastoin tahtoa voi ylipäätään koskea? Joo, pääasiassa me puhutaan mielenterveyslaista. Ja sen mukaan aikuinen voidaan määrätä tahdosta riippumattomaan psykiatriseen sairaalahoitoon, jos, ja tämä on tärkeää, jos kaikki seuraavat 3 ehtoa täyttyy. Okei, mitkä ne on? No, ensinnäkin hänen pitää todeta olevan mielisairas. Eli kärsii vakavasta mielisairaudesta. Selvä. Toiseksi hoitoon toimittamatta jättäminen olennaisesti pahentaisi hänen tilansa tai sitten vakavasti vaarantaisi hänen omaa tai muiden terveyttä tai turvallisuutta. Eli jompikumpi näistä vaarakriteereistä. Juuri niin. Ja sitten 3. ehto. Mitkään muut mielenterveyspalvelut eivät sovellu käytettäviksi tai ne on todettu riittämättömiksi. Okei, eli pelkkä diagnoosi ei todellakaan riitä. Pitää olla se vaara tai pahenemisen riski ja muut kevyemmät keinot on jo kokeiltu tai todettu sopimattomiksi. Just näin. Kaikki 3 on pakko täyttyä aikuisen kohdalla. Entäs alaikäiset? Onko siinä eroa? On siinä vähän eroa. Alaikäinen voidaan määrätä hoitoon, jos hänellä todetaan vakava mielenterveyden häiriö. Ei siis välttämättä mielisairaus. Ei välttämättä, vaan vakava mielenterveyden häiriö riittää. Ja lisäksi hoitamatta jättäminen vakavasti vaarantaisi hänen omaa terveyttään tai turvallisuuttaan. Eli se kriteeristö on hieman erilainen. Selvä juttu. No miten tämä prosessi sitten käytännössä etenee? Nyt varmaan tulevat ne M-lomakkeet kuvaan. Kyllä, just ne. Ja se prosessi on tarkoituksella aika, monivaiheinen. Siinä on useamman lääkärin arvio ja lopulta myös hallinto-oikeuden vahvistus. Okei. Eli lyhyesti ne vaiheet menee näin. Ensin on M1-lomake, eli se tarkkailulähete. Joo. Tämän voi laatia kuka tahansa laillistettu lääkäri, kun on itse tutkinut potilaan. Ja se tutkimus saa olla korkeintaan 3 päivää vanha. Ja lääkäri siis epäilee, että ne hoidon edellytykset vois täyttyä. Eli se on se ihan ensimmäinen virallinen askel. Kyllä. Sitten sen M1-lähetteen perusteella sairaalan lääkäri päättää, otetaanko potilas tarkkailuun. Okei. Ja tämän tarkkailujakson aikana, joka on enintään 4 päivää, niin toinen, siis eri lääkäri, antaa oman lausuntonsa M2-lausunnon. Siinä hän arvioli, toteutuuko ne hoidon edellytykset. Eli vaaditaan jo toinen riippumaton arvio siinä vaiheessa. Juuri näin. Ja sitten se lopullinen päätös hoitoon määräämisestä, se on M3-lomake. Sen tekee psykiatrisesta hoidosta vastaava ylilääkäri. Selvä. Hän perustaa sen päätöksen näihin M1- ja M2-lausuntoihin ja kaikkeen muuhunkin tietoon, mitä potilasta on. Ja tämä M3-päätös pitää tehdä myös siinä 4 päivän sisällä siitä, kun tarkkailu on alkanut. Eli tämä koko M1, M2, M3-prosessi useine lääkäreineen ja aikarajoineen on siis tosi tarkkaan säädelty. Joo, todellakin. Ja sen tarkoituksena on nimenomaan turvata potilaan oikeusturva näin. Niin kuin isossa asiassa ei voida kevein perustein päättää. Niin, ymmärrettävää. Ja tällä M-päätöksellä sitä hoitoa voi jatkua korkeintaan 3 kuukautta, ja se päätös pitää aina alistaa hallinto-oikeuden vahvistettavaksi. Aivan. Ja jos hoitoa tarvii jatkaa sen jälkeen, niin pitää tehdä uusi päätös, ja se voi olla voimassa entinään 6 kuukautta kerrallaan. Ja sekin alistetaan oikeuteen. Okei, selvä. Entäs sitten muut tilanteet? Jos ei puhuta suoraan psykiatrisesta sairaudesta, otetaan esimerkiksi vaikka, diabetes tai syöpä, ja potilas kieltäytyy hoidosta, tai päihteiden käyttäjä. Tässä onkin tärkeä ero.
potilaslaki, se yleinen laki potilaan oikeuksista, sanoo, että jos potilas on päätöskykyinen, niin hänen itsemääräämisoikeutensa on tosi vahva. Joo. Häntä ei voi hoitaa somaattisen eli rumillisen sairauden, kuten just diabeteksen tai syövän takia vastoin hänen tahtoaan. Okei. Tuo on selkeä pääsääntö. Kyllä. Ainoa poikkeus on oikeastaan se, jos se somaattinen sairaus aiheuttaa samalla sellaisen tilan, joka täyttää ne mielenterveyslain kriteerit, siis sen vakavan mielisairauden kriteerit. Aha, eli yhteys pitää olla siihen mielenterveyden häiriöön. Juuri niin. Ja jos potilas ei taas kykene päättämään, on vaikka tajuton, niin silloin häntä hoidetaan sen oletetun tahdon mukaisesti. Selvä. Entäs se päihdepuoli? Joo, päihteiden väärinkäyttäjän tahdosta riippumaton hoito on myös tarkkaan rajattu, ja siihen voi päätyä oikeastaan 3 eri lain kautta, riippuen vähän tilanteesta. Okei, mitkä ne lait on? Ensinnäkin on päihdehuoltolaki. Sen nojalla hoitoon voidaan määrätä vain jos henkilö on päihteiden käytön vuoksi ihan välittömässä hengenvaarassa. Kuten yliannostus. Juuri. Esimerkiksi yliannostus tai vakava delirium, vierotusoireyhtymä. Ja vapaaehtoinen hoito ei onnistu. Mutta tämä hoito on tosi lyhytaikaista, enintään 5 vuorokautta, ja se keskittyy vain sen akuuttin kriisin hoitamiseen. Okei, hyvin rajattu siis. Joo. Sitten toinen väylä on mielenterveyslaki. Sitä käytetään, jos sen päihdeongelman lisäksi henkilöllä on samanaikaisesti myös mielenterveyslain kriteerit täyttävä vakava mielisairaus. Eli esimerkiksi päihteiden laukaisema psykoosi. Just, se on tyypillinen esimerkki. Ja silloin noudatetaan sitä normaalia M1, M2, M3-prosessia, mistä puhuttiin. Selvä. Ja se 3. laki? Se on lastensuojelulaki. Sitä sovelletaan tietenkin alaikäisiin, joiden terveys tai kehitys vaarantuu päihteiden käytön vuoksi. Alaikäinen voidaan silloin määrätä tahdonvastaiseen hoitoon. Ja erityisesti jos alaikäisellä päihdepotilaalla on vakava mielenterveyden häiriö, niin hänet voidaan määrätä psykiatriseen sairaalahoitoon, vaikka se häiriö ei olisikaan psykoottinen. Siinä on se ero aikuisiin. Selvä. Aika monta eri polkua ja lakia tässä siis voi olla kyseessä. No, jos summataan tätä kaikkea, niin mitä tästä erityisesti pitäisi jäädä sinulle kuulija mieleen? No, ehkä se tärkein on, että tahdosta riippumaton hoito on Suomessa kyllä mahdollista, mutta se on todella tarkasti säänneltyä. Joo. Se vaatii useiden tiukkojen ehtojen täyttymistä, sen monivaiheisen prosessin läpikäymistä lääkäreiden ja oikeuden kanssa. Ja se on aina, siis ihan aina, se viimesijainen keino. Aivan, sitä ei käytetä kevyesti. Ei todellakaan. Siinä on koko ajan se herkkä tasapaino yksilön vapauden ja oikeuksien suojelun välillä ja sitten sen tarpeen suojella henkilöä itseään ja muita. Niinpä. Ja tämä jättääkin ilmaan tärkeän kysymyksen itse kullekin pohdittavaksi. Missä se raja kulkee? Kuinka paljon yhteiskunta voi tai kuinka paljon sen pitäisi puuttua ihmisen omiin päätöksiin silloinkin, kun ne päätökset voi olla vaaraksi hänelle itselleen tai muille? Hyvä ja tärkeä pohdinta lopuksi. Kiitos tästä selkeästä keskustelusta. Kiitos. Ja jos sinulla kuulija heräsi tästä ajatuksia tai kysymyksiä, niin jätähän kommenttia tuonne alle. Kuullaan taas ensi kerralla.